Täällä on tällaista, mutta tervetuloa Topi tänne. No eikä saa tuu käymään kyllä. Saa Topi täällä käydä. Eikö Topi... Vittu, Timppa saata. Timppahan saa. Mitä sä oot nyt touhuumassa tässä? No ei ne avoin, että pääsen kotiin. Sinun piti siivota. Jatketaan. Kun tuossa on lätäkkö. Ei perkele, ei. Raakini alkusoitto. Raakini alkusoitto. Mä siivotun lätäkkö. Päivää. Perkele. Ei sulla enää lätäkkö. No, meillä on Jyväskylässä ennen kuin lutakko. Minä ajan hanski. Eikö tule Timpolle ja tää saatana roikkuja? Tuuki herra. Tos on ihan hyvä pyyhä. No saat siihen valkoon. Kyllähän mie vuosi on. Katos nyt, onko tämä sun penkkis kuppis? Se on ihan hyvä. Onko on hyvä? Hyvä kiitorata nyt. Tää? Siinä on hyvä kiitorata nyt tehty. Mie lennän. Et siellä lennän, mutta et siellä kauan. Joo. Siinä on just se tarkoittaa vähän niin kuin samana on. Just tämmösiä kätteen mahtuvia pihviä, ne kuivii just sopivasti. Otahan siitä. Myös pyhyikäistä syö. No, jos passopi, niin... Tälle napostelupalo nyt. Niin, joo. Ja siitä kenttä kellon päälle. Se ei ole suolapurkki. Tää on itse suolo. Kato, laitatko mulla yhden tämmösen? Niin... Kato pussi. En mä... Vitun pussi, kun ne syövän nyt. En minä syön nyt. En minä lämmintä ruokaa no, pussilla. Sitten saat pitää oman. En minä voi syyä. Mulla ei maita. En laita muovipussiin tuolla, kun se laittaa paperipussiin. Timo tietää, että Pekalle ei. Vittu, kun mä en nyt itsekään tajua oikein, että missä päin mä menen. Eikös me Kuhulaa? Ei on. No, Keurula. Ahos on naapurissa. Aostin passu Keurula. Sekin pyyti kyllä. Tuossa mun karpaka. Timppu tulee mieleen. Sehän tekee... Minähän olin nuo mun kaatopakan nuo. No perkele, leiri tuli. Tuolla sen kivikasan myi Tesla. Ei sillä ollut kiviä näkyvillä muuta kuin kaatuneiden puitten alta löytyy. On tää sun nuokin? Tuolla sitä kousikkaa me aina käytän leiri oloissa. Nytkin on. Tuolla. Näytäkö? Miten mulla on? Mikä sulla on? En tiedä. Saanko mä joku virrata? En pitäis. Voi vittu, kun mies on kaikki mieset magnesiumit. Ei tarvitse. Mä näin pitkään. Kato, kun pituus joku saatana. Mikä mua vai? Sulla on huono omaa tuntia. Omaa tuntia? Ei sulla ole minua vai? Ei, sitten on se monta. Tosi huo. Mutta se muista aina, kun sinulla on ollut siellä lähettä, niin se aina on paljon tämän lähettä. Timo päästiin pois. Ei se nyt minun päälle tullut, kato kun mie kävi omilla rahoillaan ostamassa ammaa viinaa. Minun päälle meistään. Sen takia kun siihen ostanut omilla rahoilla. Niin, sitä minun. Sehän se on. Ei, ne mitään.